Rajakari -11, Tyyntä, Fagerholm -8, Pohjoiskoillinen 2, Kumlinge -8, Itä 4, pilvistä 20, Nyham pakkasasteita 4, tuuli idän ja koillisen väliltä 6 metriä sekunnissa, pilvistä ja näkyvyys 50 kilometriä. Puuttuvat. Kylmäpihlaja -6, Etelä 7, Tahkoluoto -4, Länsi-Lounas 5, pilvistä 50, -18, Etelä-Kaakko 4, 20, Marjani. Meriveden korkeudet tänään kello 11 teoreettisen keskiveden suhteen. Kemi, Oulu ja Raahe +14 plus 6 senttimetriä. Perämerellä jäät ovat liikkuneet etelään.